Moi, mä teen tämmöistä videota, että kun me mennään meidän Lukan kanssa Piispolaan, eli siis en mä tiedä missä päin se on. No mutta aivan sama, niin mä haluaisin vähän puhua siitä, kun mä hirveästi jännittää. Wow. No, mä sitten kerron yhdessä videossa, että miten sinne kuulee sille jännästi. Mutta, niin me mennään Luokan kanssa vielä sinne. Ja me mennään 4 yöksi, oikeastaan 5 päivää olla siellä ja 4 yötä. Tai sille maanantaista perjantai, aamulla, perjantai-iltaan. Tuossa on mun hieno tausta. Ja sitten mun luokkaretkeistä vielä. Meidän niinku omat huoneet taas silleen kämpät, niin mä oon yhden luokkaisen kanssa ja sitten toisella mun luokkaisen kanssa. Niin tytöt ja pojilla erikseen. Mä pitääkö nyt ihan kohta lopettaa. Ja oli kiva jos katsoit tän. Ja voit vaikka kommentoi, jos oot käynyt Piispolassa. Mä otan varmaan sinne 50-60 jostain. Ja näytän sitten mitä mä oon nostaa sieltä. Nyt pitää lopettaa. Moi!